itkuu. Mä pääsen huomenna muuttamaan. Asunnolla ollaan, mä saan just avaimet. Tosiaan, tästä tullaan asuntoon sisälle. Oikeesti mulla tulee itku. Musta tuntuu, että mä en saa enää yhtäkään vlogia aloitettua täällä normaalisti, kun koko ajan tapahtuu niin äkillisiä asioita, mitä on vaan pakko heti taltioida. Mutta tosiaan mä tulin joku 3 tuntia sitten asuntonäytöstä. Edellinen kämppä, jota kävin kattoo, jota vloggasin kanssa, niin sitä en saanut. Vaikka näitte, että mä laitan niitä dokumentteja ja kaikkea 6 tuntia käänsin ja niin edelleen. Ei, mä en voi uskoa, että on totta. Apuakin. Mä sain sitten seuraavana päivänä viestin tältä tyypiltä, että mä en saanut sitä kämppää, että se meni jollekin muulle. Ja sen jälkeen olen jatkanut tätä samaa, että mä oon laittanut oikeasti niin kuin varmaan 15 asuntoon joka päivä viestiä. Mä oon soitellut mun kaveri, joka asuu täällä, Ninea, on auttanut soittaa ja selvittää. Ja nyt tänään sitten vihdoin mä pääsin katsoa toista kämppää täällä. Ja se näytti ilmoituksessa jo ihan kivalta. Tietenkään mä ajattelin aluksi, että mä vloggaan tänään, mutta sit mä ajattelin, että hitto, että jos mä vloggaan, niin sit mä en saa tätä kämppää, että mä niinku haippaan liikaa tätä asiaa. Niin ehkä ihan hyvä, että en vloggannut. Mut joo, niin olin kattoo sitä ja se oli itse asiassa livenä paljon kivempi kuin kuvissa. Tässä oli kalanruotaparketti, marmorivessa, hyvä kunnon keittiö, jossa oli kunnon uuni. Ei ollut astianpesukonetta, mutta sitä nyt ei ole missään täällä, joten ihan sama. Oli pyykinpesukone, se oli just remontoitu. Siinä oli hemmetti Ikean paks vaatekaappi, jossa oli niinku koruille ja kaikille tällaisille säilytysratkaisut vähän niin kuin mun Vantaan kämpässä. Ja se oli ihanalla alueella, vähän kauempana, että tyyli 20 minsaa tältä kämpältä, joka on nyt ihan keskustassa. Mutta toisaalta kiva vaan sitten asua vähän rauhallisemmalla alueella. Ja käytiin tosiaan kattoo sitä tossa 3 tuntia sitten Neijan kanssa. Mä annoin oikeesti kaikkeni. Mä niin paljon hypetin sitä ja sanoin, että aah, mä voin muuttaa heti, mä voin heti maksaa vuokraa, mä voin heti kaikki näin. Mulla oli kaikki mun dokumentit nyt printattuna. Annoin ne hänelle, selitin ne. Ja niin edelleen. Ja nyt just olin lähdössä siis tästä dateille, tai mun piti laittaa vielä tukka. Ja sit mä näin ton viestin. Eli oikeesti tää on just tätä, että kun ei liikaa stressaa kaikkea, luottaa siihen, että hyville ihmisille tapahtuu hyviä asioita, on positiivinen ja silti tekee ihan hiton kovan duunin, niin asiat kyllä järjestyy. Eli tänään on tiistai, mulla on huomenna viimeinen päivä tästä Airbnbissä, torstaina mä olisin kadulla. Mä meinasin jo varata jonkun hotellin nytten niin kuin varoiksi ensi viikolle, tai niin kuin torstaista lähtien, mut sit mä ajattelin, että ei. Jos mä teen sen, niin silloin mä nyt manaan sitä, että mä en tuu löytää kämppää näin lyhyellä varoitusajalla. Joten mä ajattelin, että mä venaan ja mä teen sen varauksen sit ihan viime tingassa. Onneksi en varannut ja maksanut mistään, koska mä pääsen huomenna muuttamaan mun asuntoon täällä Pariisissa. Huhu, on tää elämä kyllä ihanaa. Nyt mun täytyy soittaa Neijalle ja kertoa. No niin, nyt on seuraava päivä, kello on tällä hetkellä vähän vaille 2 ja mä oon just menossa tohon uudelle asunnolle hakemaan avaimia. Mä aamupäivällä luin läpi kaikki sopparit ja allekirjoitin ne, siirsin ekan kuukauden vuokran ja nyt tänään sitten olisi tarkoitus viedä kaikki kamat tonne. Niin joo, ihan sika jännää ja mä toivon, että kaikki nyt menee vielä smoothisti. Mä en jaksanut heti aamusta alkaa vloggaa, kun mä oon vaan ollut koneella lukea kaikkea läpi. Mutta kohta mä saan avaimet ja sit mä näytän teille, miltä tää kämppä näyttää.
asunnolla ollaan, mä sain just avaimet ja me katsottiin tämän vuokranantajan kanssa kaikki käytännön asiat, miten just lämmitykset, vedet, pesukoneet, sun muut toimii. Ja nyt hän lähti tiehensä ja mä jäin tänne mun uuteen kotiin ihmettelemään. Oikeesti tää on niin hullu, miten nopeasti asiat vaan tapahtuu. Mä en ollut niinku yhtään ajatellut, että mulla kuitenkaan kävisi näin hyvä tuuri, että mä saan asunnon ennen kuin toi Airbnb loppuu. Mutta nyt mä ajattelin näyttää teille, missä mä tuun asustelemaan täällä Pariisissa. Tosiaan, tästä tullaan asuntoon sisälle. Tässä on aivan ihana kalanruotaparketti. Tästä löytyy heti olohuone, joka on ihanan iso. Ja tää on yhdistettynä ruokailutilaan, johon mahtuu myös ihanan iso pöytä. Niin kuin näette, tää on nyt kalustettuna, joka oli mulle tosi tärkeää, jotta ei tarvii ostaa uutena kaikkia huonekaluja. Mutta me juteltiin jo tämän vuokranantajan kanssa, että jos mä haluun, niin mä voin vaihtaa täältä kaiken muun paitsi sohvan ja sängyn, joka on tosi kivaa, koska mä ehdottomasti haluun kyllä tehdä tästä oman näköisen, kun mä tuun olemaan täällä nyt kuitenkin jonkin aikaa. Niin kuin näette, niin ainakin verhot täytyy uusia, koska tää on varmaan joku rätti. Tää on siis just rempattu, täällä on ihana LEDin valaistus, kaikki pinnat on ihan uusia, keittiö on ihanan moderni, joka on suht harvinaista tähällä. Tässä on ihan kunnon uuni. Monessa kämpässä täällä on vaan semmonen uuni, joka laitetaan niinku tohon erikseen pöydälle. Ja niin kuin tiedätte, tuossa mun edellisessä kämpässä ei ollut edes tyyli ollenkaan keittiö, niin täällä nyt mahtuu ja pystyy kokkailemaan normaalisti. Sekin on ihanaa, että täällä on valmiiksi siis kaikki astioita ja jonkin verran niinku keittiötarvikkeita, että ihan kaikkea ei tarvi ostaa uutena. Astianpesukonetta ei löydy, mutta se nyt on asia, mistä mä oon valmis joustamaan, kunhan mulla on kuitenkin pyykinpesukone ja sehän täältä löytyy. Mulla on ihanat näköalat tänne sisäpihalle, joka on ihan super kotosa. Tää on ihan kuin jossain Italiassa pikkukylässä, siis täällä on kaikki istutuksia ja tänne voi laittaa itsekin just jonkun penkin tai tuolin, niin et voi tulla ulos syömään aamupalaa ja ottaa aurinkoa. Sitten päästään makkariin ja niin kuin ehkä jo näitte, tää on mun mielestä tosi makea idea, että tässä on tämmönen lasiseinä, koska se tuo sitten tänne olkkariin enemmän valoa. Ja täältä saa kuitenkin oven kiinni ja mä ajattelin, että mä laitan varmaan tälle tai tolle puolelle semmoisen verhokiskon ja ohuet verhot sitten, että jos haluaa saa vähän enemmän yksityisyyttä ja pimennettyä tilaa. Oh, tää makkari on niin ihana, on niin iloinen siis oikeesti. Parasta on se, että täällä on Ikean paks vaatekaapit, samanlaiset kuin mitä mulla oli tuolla Vantaan asunnossa. Ja katsokaa. Täältä löytyy, kuulkaas, koruille säilytystilaa, upeat tämmöset lasilaatikot. Mä tuun itse asentaa tänne LED-valot, koska niistä tulee sitten ihanasti valoa. Oh, oikeesti mä oon niin iloinen, että mä saan kunnon vaatekaapin. Tästä mä oon kyllä eniten innoissani, että mä pääsen järjestelemään mun tavarat tänne. Ja mä tuun varmaan ostamaan jonkun rekin, jonka mä laitan sitten tänne. Tai mietin jonkun muun säilytysratkaisun. Tähänkin mä laitan verhot, niin että mä saan niinku noi piiloon, jotta mä saan tänne eteiseen sit just jotain takkeja ja tämmösiä. Että saan nähdä nyt. Mä en oo täysin vielä ehtinyt miettiä, mitä mä haluan tehdä täällä. Mutta hyvä tästä tulee joka tapauksessa. Täältä nähdään myös sisäpihalle. Tästä tulee ihanasti valoa. Oikeesti mä en kestä. Tää on ihan niinku ois oikeesti jossain Italiassa. Täällä on niinku turkoosit kaikki nää portit, tämmöset söpöt, katot. Aha, nyt mä huomannut, että tossa tehdään jotain sisäpiharemppaa. No niin, en pääse remppa-äänistä täälläkään pakoon. Ihanaa, että täällä on pimennysverhot. Ah, oikeesti mun sisustus. Vaistot herää niin henkiin täällä. Mä oon ihan superinnoissani, että mä pääsen järkkäilemään. Sitten mä näytän teille vielä kylppärin, joka on aivan ihanaa. Kattokaa, täällä on marmoria. Moderni suihku, moderni vessa, moderni peilikaappi, jonne saa kaikkea mahdutettua. Toimivat hanat ja suihkut, josta tulee hyvällä paineella vettä. Vau.
Tämäkään ei ole itsestäänselvyys ulkomailla. Tässäkin on hyvin säilytystilaa, kaksi tällaista isoa laatikkoa. Niin eiköhän näillä nytten pärjää. Ja nyt seuraavaksi sitten mä lähden takaisin mun vanhalle kämpälle, pakkaan kaikki tavarat ja sit alkaa roudaaminen. Ah, oikeesti, tää alue, missä tää asunto on, on niin ihanaa. Tää on paljon kotosampaa ja rauhallisempaa. Katukuvassa näkyy enemmän niin kun normaalia porukkaa, ei oo hirveästi turisteja. Kaikilla ei oo mitkään Chanelit päällä ja niin edelleen, niin mulla on jotenkin tosi hyvä fiilis tästä alueesta. Tää on siis 11 kaupunginosa ja tää on nyt selkeästi kauempana, että mulla esim. Kävellen kestäisi täältä Eiffeltornille, joka on sit taas ihan toisessa suunnassa tuntityyliin, niin nyt mun täytyy ehdottomasti aktivoida mun metrokortti. Mulla on siis semmonen, mutta mä en oo vielä ladannut sitä, koska kun mä asuin tossa ihan ytimessä, niin pystyy helposti kävellä joka paikkaan. Mutta metrolla pääsee kyllä tosi helposti liikkuu täällä joka paikassa. Mä en oo ihan varon noista hinnoista, mutta voin kertoa teille enemmän niistä sit kun mä lataan sen. Sitten on myös ihanaa, että tuossa kadulla on ihan superkivoja kaikki kahviloita, pikku sisustuskauppoja. Mä löysin jo kynsipaikan, kukkakaupan. Mä söin lounaan nyt yhdessä leipomossa, josta tuu varmasti alkaa hakea sitä croissantia aamulla. Niin ihanaa, että tossa on kaikki palvelut lähellä. Ja just tolleen niin kuin mun tyylistä vibaa. Mut joo, nyt mä oon kävelemässä tuohon Airbnbille. Mä en käydä lenkillä tänään, niin yritän saada mun askeleet täyteen nyt tästä. Ja sitten pakkaan nopeasti kamat kasaan, otan taksin ja menen takaisin tänne kämpälle. Uhu. Kaos aloitettu. Kello on tällä hetkellä tyyli 6:00 ja 8:00. Mä luovutan tän Airbnbin avaimet. Oon saanut jo osan tästä näin pakattua, mutta jonkin verran jäljellä. Ai niin, mä unohdin mainita aiemmin, että mulla on ollut tässä tämmöstä mukavaa pientä lisästressiä pari viimeisintä päivää, kun mun netti yhtäkkiä lakkas toimimasta mun puhelimessa. Mulla on tyyli Elisan liittymä ja mulle ei tullut mitään tekstereitä siitä, että mulla olisi ylittynyt tää datan käyttö. Mutta sit kun mä soitin Aspaan, niin ne sano, että se on ylittynyt ja mulla on tulossa 60€ lasku. Ja ne ei osannut sanoa, miksi mun netti ei toimi ollenkaan enää. Eli sen pitäisi olla maksullinen nytten, mutta se ei toimi siis mulla yhtään. Mä voin vaan käyttää wifiä. Ja tää on ollutkin hauskaa tässä, kun on tarvinnut hoitaa näitä kaikki asuntoasioita. Mä en edes voi käyttää karttaa puhelimesta tai mitään, tilata Uberia. Kaikki tämmöisiä juttuja, mitä tässä on tarvinnut, niin ärsyttää ihan sairaasti, että tulee tämmönen ongelma just nytte. Mutta onneksi huomenna on 1. syyskuuta, niin silloin mulla pitäisi olla sitten uusi netti taas seuraavaksi kuukaudeksi. Mulla ei ole siis ikinä ylittynyt, toi on kuitenkin 27 gigatavua kuussa, mutta musta tuntuu, että Barcelonassa mä varmaan latasin sen verran monta YouTube-videota tällä puhelimen netillä, että se sitten meni siitä yli, koska mä en saanut sitä wifiä toimii siellä hotellilla. Että olkaa hyvä vaan, 60€ ostin teille juuri näitä YouTube-videoita. Kello on 8:00, mulla on kaikki mun kamat pakattuna. Ihanaa, kun ei tarvinnut nyt yrittää tunkea sille lentämistä varten kaikkea mahdollisimman muutamaan kassiin, vaan pystyy vaan heittää kaikki kengät tolleen ja nyt vaan pitää saada nää sitten vielä alas. Joo, nyt on tää asunto tyhjä, tähän kuuluu siivous, niin mä en mitenkään sen enempää siivonnut. Mulla on tossa vielä petivaatteet, mä en tiennyt, että pitääkö mun pestä ne vai ei, mutta laitan nyt tonne. Joo, tuntuu kyllä kivalta lähteä tästä kämpästä, vaikka tässä tosiaan on kiva se, että tässä on näin ihana ranskalainen parveke ja ihana näköala, että toi toinen kämppä on nyt vähän erilainen, mutta siellä nyt sentään toivottavasti ei ole hiiriä. Ja muutenkin ehkä silleen käytännöllisempi. Huhu, voin sanoa,
että ei ole helppoa rahaa niinku tuolta asti miljoonaa kassia tässä yksin, mutta nyt saatiin kaikki taksiin ja sit lähdetään asunnolle. Hei hei! Kesti varmaan tunti päästä tänne, koska oli niin hirveä ruuhka ja sitten oikeasti niin kuin noiden kassien raahaaminen yksin kadulla silleen, että mä joudun jättää puolet aina mun taakse, kun mä raahaan niin kuin puolia just johonkin taksiin ja näin, niin ei ole helpointa, mutta just tuossa autossa mietin, että on se hauskaa, että ehkä joku 3 vuotta sitten mä olisin ollut ihan paniikissa siitä, että mä joudun yksin muuttaa uudessa maassa, missä ei osaa kieltä ja tavarat voidaan pölliä ja bla bla bla. Ja nyt mä vaan silleen, joo joo, tää on ihan arkipäivää, että yksin hoidetaan aina kaikki hommat ja että aina niin kuin selvitään. Ja nyt sitä ollaan täällä. Kaikki tavarat on tossa. Mulla on hirveä kuuma. Ja netti ei tosiaan toimi mun puhelimessa. Niin hyvä, että mun sähköpostin siihen niinku pikkukuvakkeeseen oli latautunut nämä kaikki ovikoodit, koska tähän on niinku 3 eri ovea, josta pitää tulla koodin kanssa ennen kuin pääsee mun ovelle. Ja vaikka mä olin lukenut ton sähköpostin tuolla asunnolla Wifin kanssa, niin se ei ladannut sitä enää, kun mä yritin autossa aukasta, niin onneksi mä näin noi koodit siitä pikkukuvakkeesta, koska muuten mä olisin nyt ollut tässä taas uuden ongelman äärellä. Mulla on ihan hirveä nälkä nyt, ja mun on pakko käydä ehtii ostaa safkaa ennen kuin kaupat menee kiinni. Niin mä ajattelin, että mä jätän nyt nämä kaikki kassit suoraan tähän näin ja lähden ruokaostoksille. Sitten sen jälkeen mä tuun alkaa purkaa ainakin näitä vaatteita ja yritän jaksaa laittaa mahdollisimman paljon jo paikoilleen. Ja huomenna sitten mä lähden heti aamusta Ikeaan ostaa tänne tavaroita, koska mä tarviin pyyhkeitä, mä tarviin lakanoita ja kylppärin mattoa, tarviin keittiötarvikkeita ja kaikkea tällaista, niin mä oon ihan superinnoissa. Niin tää on aina paras osuus, kun muuttaa, että pääsee Ikeaan shoppailemaan. Kello on tällä hetkellä 22.53. Mä oon saanut aika hyvin laitettua tavaroita täällä paikoilleen, mutta vähän tulee seinä vastaan, kun ei ole just tarpeeksi henkareita tai säilytyslaatikoita ja tollaista, niin mä pääsen sitten huomenna jatkaa paremmin, kun mä haen Ikeasta näitä juttuja. Nyt mä menen suihkuun ja sit suoraan nukkumaan. Mä vestän niin paljon oikeasti, että varmaan näet tuon silmät on ihan kattoa eri suuntiin. Mut joo, on ollut todella mielenkiintoinen ja tapahtumarikas päivä tänään. Tuntuu ihanalta olla nyt täällä asunnossa, vaikkakin nyt huomaan, että täältä kuuluu tosi hyvin läpi kaikki äänet. Ja tosta ulko-ovesta, kun ei ole just tupla-ovi, mutta mä tuun kyllä keksimään ratkaisuja. Esimerkiksi on semmosia verhoja, jotka vaimentaa ääntä. Ja sit kun tänne saa muutenkin mattoja ja kaikkia tommosia, niin sitten täällä ei kaju niin paljon. Mutta joo, kiitos kun katsoitte ja me palataan seuraavassa videossa, jossa mä pääsen sitten Ikea-shoppailemaan ja laittelee vähän paremmin tätä sisustusta täällä kuntoon.